Entä? Nyt voisit Niko yhden kerran puhaltaa siihen pilliin tällä näyttävästi. Koirapilliin vai tähän? Siihen. Hienoa. Nyt aloitetaan peli. Yleis on hurvioissaan. Täytyy myöntää. Voisiko sinne mennä joku potkii sitä palloa sinne kattoon? Sitä ei voi tehdä muuten kuin 2 euron kolikolla. Hallin. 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 Hall
Tervolain 100 koiraa tulee tänne ja matsista tulee pitää mitään, koska mä puhutaan se koira millen taskuun. Sieltä tupakoimasta. Ai ai. Oi. Hei vaan.